Millä tavalla sinä opetat yrittäjämäistä toimintatapaa? Joo, nyt tässä ensimmäistä vuotta näiden seiskaluokkalaisten kanssa tämän uuden oppiaineen yrittäjämäisen toimintatavan kanssa ollaan tekemisissä. Niin tässä nyt esimerkiksi mulla on kolme ryhmää. Yksi ryhmä toteutti muotinäytöksen viime viikolla Torikeskuksessa yhteistyöyritysten kanssa. Ja nyt tällä hetkellä, mitä täällä tapahtuu, niin yksi luokka pitää tämmöistä liikuntatuokiota viereiselle alakoululle, alakoulun ykkösluokkalaisille. Ja yksi ryhmä vielä on esimerkiksi tämmöistä ilmastonmuutokseen liittyvää blogia. No, oppilaat on itse päässyt suunnittelemaan tätä ja valittamaan, että mitä haluaa tehdä. Eli tässä ei ole sillä lailla, minä en ole millään lailla sanonut, että mitä lähdetään toteuttamaan. Ja niin kuin tuossa näistä kolmesta omasta esimerkistä esimerkiksi näkyy, niin hyvin erityyppisiä on. Eli oppilaat on saanut ihan omien kiinnostusten ja vahvuuksien mukaan valita, että mitä lähtee toteuttamaan. No, mun mielestä se on avain menestykseen, eli riippumatta nyt siitä, että mietitäänkö työelämää tai vapaa-aikaa, niin kyllä ne yrittäjämäiset taidot on siellä niin kuin keskeisiä ja jokainen niitä tulee tarvittamaan kyllä tulevaisuudessa takuu varmasti. No kyllä se on ne iloiset ilmeet, mitä näkee sekä tässä tapauksessa näiden osallistuvien lasten, eli tuon alakoulun oppilaiden kasvoilla ja sitten näiden omien oppilaiden kanssa, jotka nyt sitten tätä toimintaa näille järjestää, niin kyllä se on se positiivisuus, mikä näkyy. No siis kyllä mä oon sitä mieltä yrittäjyydestä, että se on tosi hyvä asia, että sä periaatteessa teet itsellesi töitä, laadit itsellesi ne säännöt ja koko ajan pyrit siihen parempaan asiaan. Ja kyllä mä jo itse niin näen itteni tulevaisuudessa yrittäjänä, koska kyllä mä itselleni haluan omistaa joskus tulevaisuudessa kahvilan tai ravintolan ja näin.